Android on Googlen käyttöjärjestelmä, ja myös siinä mielessä avoin, että kuka tahansa voi muokata Androidia ja tehdä sitä omanlaisensa. Moni puhelinvalmistaja tekeekin näin. Mutta myös kuka tahansa meistä voi tehdä näin. Siis ne, jotka osaavat. Näin teki myös aikanaan kehittäjä CyanogenMod, oikealta nimeltään Steve Kondik. Näin sai alkunsa CyanogenMod. Eli CyanogenMod on Android-versio, mitä kehittää laaja yhteisö, ihan vain huvin vuoksi. Tämän takia CyanogenModin voi asentaa todella moneen puhelinmalliin. Tässä käyttöksessä on monia hyviä ominaisuuksia, minkä takia siitä on muodostunut oma henkilökohtainen suosikki Custom ROM. Jos tämä on niin upea ja mahtava, niin missä mättää? No, suurin miinus on varmasti se, että asentaaksesi tämän kustomoidun Android-version puhelimen lukitus täytyy purkaa. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että voit pyyhkiä takuukuitilla vaikka... No, jätetään sanomatta. Myöskin jos asennuksessa menee jokin vikaan, sinulla saattaa olla omistuksessa monen 100 € verkonpaino, mikä ei enää ikinä tule toimittamaan älypuhelimen virkaa. Sinua on varoitettu. No nyt kun teidät on peloteltu kunnolla, voidaan jatkaa. CyanogenMod ja muutkin muokatut Androidit ovat siitä hyviä, että siinä vaiheessa kun puhelinvalmistaja sanoo tylyt hyvästit vanhan puhelimisi päivityksille, tällaisella Androidilla voit antaa vielä lisäaikaa puhelimellesi. Hyvänä esimerkkinä on itsellä Samsung Galaxy S. Juuri näin. Siis se aito ja alkuperäinen maaliskuussa 2010 julkaistu puhelin on vielä käyttökunnossa ja varustettuna vielä suhtuudella Android-versiolla. CM:n voi asentaa yli 200 erilaiseen laitteeseen. Itse asiassa tällä hetkellä omassa käytössä CyanogenMod on seuraavissa laitteissa. Samsung Galaxy Tab 2, HTC One M7, Motorola Moto E ja Moto G, joka tälläkin videolla näkyy. Tällä hetkellä uusin CyanogenMod, lyhennettynä CM, on numero 13, eli käytännössä Android 6.1. No sitten itse asiaan. Päällisin puolin CM on kuin mikä tahansa Nexus-tyylin Android, tosin se käyttää omaa käynnistysohjelmaa, mutta ulkoasu on hyvin perinteinen. Jos CyanogenModia pitäisi kuvailla kahdella sanalla, ne olisivat turvallinen ja muokattava. Käyttöjärjestelmässä on useita turvallisuuteen liittyviä ominaisuuksia, kuten Privacy Guard, jolla voit rajoittaa sovellusten oikeuksia. Tämä ominaisuus tuli vakiona Android 6, eli vaahtokarkkiin, mutta on ollut olemassa CM:ssä jo kauemmin. CyanogenModista löytyy muutama erilaista asennusversiota. Stable eli vakaa. Tämä tarkoittaa sitä, että versio on testattu ja hyväksi havaittu, bugeja ei juurikaan pitäisi esiintyä. Julkaisutahti on hitain. Snapshot. Nämä julkaisut tulevat karkeasti kuukauden välein ja sisältävät luonnollisesti uudempia ominaisuuksia verrattuna vakaaseen julkaisuun. Nightly. Tämä on se ropelihattu ja nörttien juttu. Nightly koostetaan joka päivä automaattisesti. Näissä versioissa esiintyy bugeja. Tosin olen itse melkeinpä aina käyttänyt Nightly-versioita ja hyvin ovat pelittäneet. Otetaan seuraavaksi 5 asiaa, minkä takia minusta CyanogenMod on paras Android. Voit jatkaa vanhemmankin puhelimen elinikää. Kuten jo aiemmin mainitsin, puhelinvalmistajat lopettavat jossakin vaiheessa vanhempien puhelinten päivitykset. Kun asennat CM:n, pysyy puhelin aktiivipalveluksessa pidempään. Muistikapasiteettia vapautuu. Voit asentaa custom romin vain välttämättömimmillä ohjelmilla. Myös bloatware jää pois tilaa viemästä. Turvallisuus. Privacy Guard, estettyjen soittajien lista nyt muutamia mainitakseni. Tämä custom rom on mielestäni yksi turvallisimmista Android-versioista. Nopeat päivitykset. Aktiivinen kehittäjäyhteisö useimmiten mahdollistaa sen, että ilmeneviin bugeihin saadaan korjaus suhteellisen nopeasti. Päivitystarkistukset pystyy säätämään haluamalleen tiheydelle. Muokattavuus. Taas palataan tähän. Androidin paras ominaisuus on se muokattavuus. CyanogenModin omaan launcheriin voi ladata teemoja esimerkiksi Play-kaupasta. Muutenkin voit säätää melkeinpä mitä tahansa puhelimen toimintoa mieleiseksesi. Ai niin. Muistatte, kun iPhone on tulossa seuraavan päivityksen myötä kohkattu Night Mode-toiminto? No, se löytyy jo täältä. Moi! Kiitos, kun taas kerran jaksoit katsoa tänne asti. Jos haluat tämän asian tiimoilta vaikka jonkinnäköisen asennusvideon, kuinka CyanogenMod tuupataan puhelimen sisuksiin, niin paina tykkää-nappia, anna kommenttia. Käy myös katsomassa muita videoita. Tykkää, kommentoi, anna palautetta. Hei, minä täällä, te siellä. Eipä tässä sen kummempia. Kari kiittää ja kuittaa.